Joo, heippa vaan, Tontsa täällä. Tänään mä teen, tai itse asiassa eilen mä kuvasin vlogin. Ja mä nyt kuvan tän intron kumminkin päiväisen kuvatun vlogin jälkeen, koska silloin kun mä tein siihen vlogin introon, niin se meni ihan päin helvettiin, koska mä olin niin väsynyt, koska mä herättiin niin aikaisin. Eli mistä mä kuvasin sen vlogin, niin oli kun me lähdettiin kavereitten kanssa tonne Digiexpo. Ja me mentiin siis sinne junalla. Ja sori kun tässä on vähän paskalaatu, koska mä kuvaan tän kännykällä, koska mä en vaan jaksanut ottaa kameraa mukaan. Mä en olisi jaksanut niinku koko ajan kaivaa sitä esiin. Kännykältä on niinku niin paljon helpompaa. Mutta joo, toivottavasti nyt tykkäätte. Elikkä tällainen oli mun päivä eilen Digiexpoilla. Niin nyt me ollaan täällä Digiexpoilla. Yeah. Yeah. Siellä on paljon juttuja ja me tutkitaan ne kaikki. Joo, mut hei, käykää jeesaa, niin Antti. Sillä on kohta 100 tilaajaa, niin jos Antti saa 100 tilaajaa, niin Antti antaa kaikille niille keksin sen tilaajille. Ei vittu, mun niskat meni tossa trampalla, mut mä sit vielä hirveen kusijalla. Tää ei mene nyt ihan putkeen tää. Ui jumalaa, katsokaa. Tää on nyt yks peli FIFAa. Tän jälkeen siis. Niin. Meillä on 2 euron panos. A few moments later. Tää ei onne pelaa ihan liikaa FIFAa, saatana. Joo, hävisin 2-0 ja saanut yhden verran maaliin kohti ees. Vois hakea sen FIFAn roskit, sen sit pois ja alkaa taas pelaa, että mä voitan näitä pelejä. Mennään kokeilemaan vähän se vekivei. Tää on aina mun unelma. Mutta mä voitin se NRS, mitä mä en pelaa kyllä ikinä. Niin kun, mäkään pelaa enempiä. Mutta oot sä nyt parempi mua siinä. Eikö sä, että vähän nöyryttää sua? Se pelaa ohjaan väärinpäin. Ine pippeliä. Nyt mä oon kotona ja jalat on ihan saatanan kipeet. Ne tärisee. Oli kyllä tosi siisti olla tuo Digiexpo, siellä oli paljon porukkaa ja itse asiassa pari teistä kävi moikkaan mua pyytään nimmareita, mikä niinku, se oli yllättävää, että se oli tosi hienoa, siistiä. Kyllä mä ensi vuonnakin todellakin menen sinne ja silloinkin mua voi tulla moikkaa. Tällaisia My Day-tyyppisiä vlogeja, niin näitä tulee ehdottomasti tulemaan lisää ja toivottavasti vähän paremmalla kuvanlaadulla, nyt mä kuvasin täällä kännykällä. Kyllä katsotte videon, toivottavasti tykkäsitte. Mä olin Tontsa ja moikka moi.